Eli tervetuloa tähän miesten tasa-arvon miesten viikon perinteiseen iltatilaisuuteen, jonka aiheena tänä vuonna on virallisen tasa-arvotoiminnan ulkopuolelle yksin jätetty mies. Ja tätä ei oikeastaan kukaan voi sen paremmin avata kuin Juha Järähän on toiminut tähän vuoteen asti tuon viimeisen vaalikauden tasa-arvoasian neuvottelukunnan miesjaoksen varapuheenjohtajana. Ja nyt sitten vaihtui miehitys siellä ja Juha on vapaa puhumaan suunsa puhtaaksi. On se puhunut kyllä aikaisemmin. Ja yhdistyksestä sen verran, että meidän puheenjohtaja Juuso Erno tuli tässä just junalla, on junan tuoma niin kuin me muutkin täällä, jotka yhdistystä edustetaan. Ja jäsensihteeri tuossa yrittää kuvata epätoivoisesti tätä tilaisuutta puhelimellansa. Ja sitten tuolla keyboardeissa on meidän sihteeri Matti Autio. Mä olen Vuokon Pasi varapuheenjohtajana ollut tässä yhdistyksessä muutaman vuoden. Päästetään Juha ääneen ja eiköhän se ole niin, että kahvia ja teitä saa hakea niin kauan sitä kestää tuossa mukaan paikalle. Hyvä. Joo, kiitos. Ja kiitos järjestävälle taholle kutsusta. Ihan mukava tulla tänne. En aio tässä mitään valtavan virallista esitystä vetää, vaikka se nyt jonkunlaisen on tässä laatinut. Ja lähinnä vähän tämmöisiä pientä alustusta ja sitten voidaan sitten jatkoksi keskustella. Mutta tosiaan itse olen siis Juha Järä ja toimin tuolla kaupunginvaltuutettuna Vantaalla ja sitten tosiaan on ollut Tanen jäsen ja sitten se miesjaosto. Se on puheenjohtaja tuossa menneellä kaudella ja sitä aiemminkin on ollut miesjaoksessa. Mä en muista ihan tarkkaan, siellä edustin yhtä lastensuojelujärjestöä, muistaakseni Isälasten asialla ry:tä silloin edellisellä kaudella. Mutta joo, ei mitään, lähdetään tästä liikkeelle. Niin oho, mitäs mä nyt sain katsoa backiin edellisen Noin, eli tässä on vähän koottuna suoraan Tanen sivulta, mikä tasa-arvoisen neuvottelukunta on. Siis se on 50 vuotta täytti tuossa viime vuonna. Ja oli isot pippalat sitten tuolla Pikku Finlandiassa. Se on tämmöinen väliaikaisrakennus, mikä ehkä jää pysyväksi, katsotaan. Mutta joo, se on siis neuvottelukunta. Näitä on hyvin kymmenittäin näitä neuvottelukuntia eri asioihin tehty. Ja tämä on pysyväisluontoinen neuvottelukunta. Ja jos on sitten eduskuntapuolueet sitten vaalituloksen mukaisesti mukana. Sieltä on muuttunut esimerkiksi kristillisdemokraatit ja Liike Nyt muun muassa. Mä en ihan itse tuohon saanut tyhjentävää vastausta, mutta se on varmaan nämä ihan hallitusneuvottelukysymykset, se on muut, mitkä sitten osittain ratkaisee tämän kokoonpanon sitten jotakin näiden vaalitulosten myötä. Joo. Ja tosiaan siis, nyt kun siellä on paljon eduskuntapuolueita mukana ja isommilla on sitten useampi edustaja, niin siellä sitten on mukana sitten STM:stä eli sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksiköstä sitten niin kuin henkilökuntaa, jotka pyörittää tätä organisaatiota ja sitten siellä pidetään kokouksia, joissa sitten niin kuin laitetaan linjauksia lukuisiin asioihin ja pidetään seminaareja aiheesta ja tosiaan siellä on sitten myös tämmöisiä jaostoja. Perinteisesti on tämä sukupuolien valtajaos ja sitten on miesjaos ja sitten monenlaisia työryhmiä ja sitten erilaisia hankkeita. Nyt esimerkiksi edellisellä kaudella oli sosiaaliturvauudistuksen niin kuin työryhmää ja sen sellaisia. Joo. Sitten tosiaan tässä on tämä, missä mä olin varapuheenjohtajana, siellä puheenjohtajana oli SDP:stä tämä Matias Mäkynen, varmaan ehkä osa tietääkin, tämmöinen viiksekäs kaveri. Ja Boratin näköiseksi. Jotkut sanoo Boratin näköiseksikin, joo kyllä. Ja sitten siellä on niinku varsinaisia jäseniä ja sitten siellä on lisäksi tämmöisiä niinku asiantuntijatahoja on niinku mukana kokouksessa, mutta heillä on puheoikeus, mutta heillä on niinku äänestyksessä sitten valtaa, mutta hyvin käyttävät kyllä puheoikeutta ja joskus hyvin ohjailevasti. Siis kun miettii tämän miesjaoksesta puhutaan, niin siellä on niinku mukana monimuotoiset perheet on siellä, naisjärjestöt yhteistyössä, SETA, niin kuin
ei ihan ensimmäisenä tulisi mieleen, että puhutaan miesjaoksesta, mutta jostain syystä on katsottu, että tämmöiset on tärkeitä siellä mukana olla ja tuomassa sitten miesnäkemystä. Ja sitten tämä MEN-järjestö, josta voisi oikeastaan jo tässä vaiheessa sanoa, meillähän tässä kuluneella kaudella oli Tane aina nimittää nämä asiantuntijajärjestöt tai ylipäätään näihin sitten, tai siis korjaan siis miesjaoksen ja sukupuoli- ja valtajaoksen perustaa ja sitten he sitten valitsevat sit sinne näitä asiantuntijajärjestöjä mukaan. Ja nyt sitten itse esimerkiksi pyrin tätä järjestävää tahoa sinne niin kuin esittämään mukaan viime kaudella, koska on pitänyt hyvin vakuuttavana niin kuin miesten tasa-arvo ry toimintaa ja näkemyksiä ja osaamista. Ja lyhykäidysti kerron sen asian, niin tosiaan niin eihän se sitten menestynyt loppujen lopuksi. Sieltä tuli niin kuin vastaesityksenä, että tuli tämä Miehet ry, joka oli vasta perustettu. Se ei ollut itse asiassa sillä hetkellä edes vielä vahvistettu patentti- ja rekisterihallituksessa sen yhdistyksen niin kuin virallista asemaa, kun sitä jo ehdotettiin tänne miesjaokseen. Ja niinhän siinä sitten kävi, että Miehet ry, joka on tämmöinen vahvasti feministinen ideologian edustaja, tuli valituksi sinne, sai paljon näitä monilta muilta toimijoilta sitten tukea. Ja Miesten tasa-arvo ry ei tullut valituksi, koska esimerkkinä käytettiin, että Miesten tasa-arvo ry oli antanut joskus tämmöisen niin kuin antipalkinnon tälle tasa-arvovaltuutetun toiminnalle. Eli voitteko kuvitella, että siis perustellusti siellä ei sauttanut se, että sanoinko, että oletteko lukenut ne perustelut ja muuta. Ei se kiinnostanut yhtään, vaan se meni suorastaan niin kuin herätti pahennusta, että voi, että eihän tämmöistä voi missään nimessä ottaa tänne Taneen. Vaikka jos väärin muistan, niin Miesten tasa-arvo on siellä joskus ollut aiemmin. Oliko näin? Ei varmaan suoranaisesti, ehkä miesjärjestökeskustelu. Joo, kyllä, joo. Aivan. Mutta tämmöinen tausta tässä, mutta joo, siellä on siis monenlaista tämmöistä asiantuntijaa, mutta tosiaan toiset pääsee sinne mukaan ja toiset sitten eivät pääse. Sitä Suomeenhan me nykyään eletään pitkään. Tässä on nyt sitten niin tämän edellisen Tanen niin näitä hallitusohjelman tavoitteita. Tässä on nämä keskeisemmät on niin kuin, ihan tämmöisiä perusjuttuja, laatii tasa-arvo-ohjelmaa ja sitten toteuttaa näitä eduskunnan hyväksymiä tasa-arvoselonteon linjauksia ja että hallitus niin kuin, kiinnittäisi huomiota tämmöisiin erilaiseen syrjintään ja sitten sukupuolivaikutukseen niin kuin arviointia lainsäädäntöhankkeissa ja sitten, että kehitetään sukupuolitietoista budjetointia. Nämä oli niin kuin ne keskeisimmät, mutta sittenhän siellä on eri aihealueittain niin kuin hyvin paljon sitten niin kuin Tanen sivuilta löytyy nämä ja vähän yksityiskohtaisempia. Mä oon tuossa joitakin nostanut nyt sitten. Nämä värisymbolit, niin kuin mä oon tehnyt vähän niin kuin omasta mielestäni tämmöisiä, mitkä ehkä enemmän pudaiset, vähän tämmöisiä naisia koskevia tai niin kuin naislähtöisiä tämmöisiä niin kuin tavoitteita ja sitten ehkä sinisellä on jonkunen poikia tai miehiäkin koskeva sitten tavoite. Kyllä se niin kuin näkee tässä aika pitkälti sen, niin kuin vaikka tässä on vaan osa, että mä oon hyvin isolla kädellä karsannut, näitä on niin kuin kymmeniä kaiken kaikkiaan, mutta tämä suhde on hyvin pitkälti tämä, että siellä on niin kuin, toki muutama sininen kieli poikia tai miehiä koskeva tai ylipäätään, mutta sitten niin kuin, hyvin pitkälti on niin kuin naisten tasa-arvoasioita ja no, oikeastaan aina sanoa, puhutaanko enää tasa-arvoasioista edes, että jos on niinku hyvin semmoista sukupuoliteitunutta niinku, tavoitetta. Et siis vaikkapa tuetaan naisten urakehitystä ja varmistetaan työn vaativuuden arvioinnin syrjimättömissä on arvoista tehtävissä, niin
se nyt on vähän niin kuin, että miksi toisen sukupuolen urakehitystä niin kuin hallituksen ohjelmassa tai niin kuin tulee erityisesti niin kuin jotenkin niin kuin tavoitella. Että siellä on vähän tämä keskustelu, mikä vaikka me nyt ollut näistä IT-aloista, se on muista, niin kuin olette varmaan huomannut, että siitä puhutaan, että sinne pitäisi saada niin kuin naisia opiskelemaan sitten niitä aloja ja sitten aika vähissä on puhe, että miten sitten, mihin miehiä pitäisi saada lisää. Joo, no, mutta näistä voitte lukea. Kannattaa ihan välillä vilkaista sinne tasa-arvoisen neuvottelukannan sivulle. Nehän tosi sisälle tietenkin elää nyt sitten. Joo, mennään eteenpäin. Nyt tässä on vähän muutamia, mitä mä oon itse siellä nyt noiden vuosien mittaan ajanut. Osittain tietenkin taustako on tuommoisessa niin perhe- kautta lastensuojelujärjestössä, Isän lasten asialla ry:ssä on tosiaan toiminut perustajajäsenenä ja puheenjohtajanakin 2-3 vuotta, niin siitä on tullut sitten sitä tietotaitoa vähän sitten ajaa näitä lapsiin liittyviä, erolapsiin liittyviä asioita. Eli tämä vuoroasumisratkaisu niin kuin erolasten niin kuin lähtökohdaksi, niin se on aika hyvin sitten eri juttujen kautta ottanut tuulta alleen ja olen käynyt itse aikanaan puhumassa THL:ssä siellä muun muassa tasa-arvopäivillä siitä ja siellä oli jonkun verran semmoista vasta niin opportunointia, mutta sain aika hyvin tieteellisellä niin kuin metodilla torpattua ja ehkä silläkin jo on pientä vaikutusta ollut, mutta se on tosiaan edennyt ja pikkuhiljaa alkaa olla semmoista valtavirtaa, tietenkin siihen käytännön asioita pitää vielä paljon saada. No ylipäätään tämä tämmöinen niin kuin vanhemmuuden niin kuin arvostaminen yhtä lailla, niin kyllä se nyt on edennyt varmaan Suomessa ja eteneekin, mutta toki nyt silleen paljon siinä on vielä tekemistä, että jos mietitään nyt, että tässä hiljattain muutama päivä sitten julkistettiin nämä vuoden isät, oliko se nyt se, oliko 3 kappaletta ja palkitaan tuolla jossain ministeriön huoneessa suurin piirtein. Ja sitten kun on taas äitienpäivä, niin niitä on sitten 30 tai jopa yli ja saavat ansiomerkkejä ja isot huomiot ja presidentiltä ja paikan päällä ja näin poispäin, niin ei se nyt ihan vielä, sanotaan, että vanhemmuus siinä ole ihan niin kuin ollenkaan samalla viivalla valitettavasti. No, yksinhuoltajuutta kannattavat järjestelyt kyseenalaistaminen, niitä mä oon tehnyt, no eipä se nyt oikeastaan hirveästi ole edennyt, että aika paljon on tietyssä määrin mennyt jopa toiseen suuntaan, että nythän niin tämmöistä itsellistä äitiyttä edistetään ja jopa vähän aletaan ihannoimaan, että ei sitä lapsi enää isää tarvitse, että yksi hyvä vanhempi riittää. Tämmöistä ajattelua. En ole kuullut toistepäin hirveästi sitä, että ei sitä äitiä tarvita. Lastenhuoltolaki uudistettiin tuossa hiljattain ja siihen pitäisi saada sitten tietenkin seurantaa, että siellä on semmoisia vähän juhlavia sanoja, että edistetään ja tavoitellaan ja pyritään ja näin poispäin. Mutta siis kyllä tämmöistä seurantaryhmää on oikeusministeriökin väläytellyt tietääkseni. Tämä on pöytäkirjat nykyään löytyy Tanen sivulta. Sekin oli hirveän kova runttaaminen, mä sitä vaadin ja niin välillä sinne tuli jo sitten loppujen lopuksi, se taas katosi sieltä ja aika nopeasti mä laitoin postiin, niin seuraavana päivänä taas sinne tuli, mutta se on mun mielestä vaan ihan semmoinen, että jos puhutaan yhdestä valtakunnan tasa-arvotoimi niin viranomaisesta jopa, niin kyllä, joka pyörii verorahoilla täysin, niin kyllä silloin pitää se olla se päätöksenteko avointa ja mihin sitä rahaa käytetään ja mitä tavoitellaan. Ihan sama kuin vaikkapa valtion tai kuntien tai eduskunnan pöytäkirjat löytyy netistä kyllä. No sitten muitakin teemoja, toki siellä on näitä miesten tasa-arvotyylisiä teemoja on siellä pitänyt jatkuvasti esillä. Asevelvollisuuden sukupuolittuneisuus, sitten tämä naismiesjärjestöjen tukiero. Se on niinku. Ja poikien oppimisasiat. Sitten tämä unohdettu poikien ja miehen kohdistuva väkivalta.
on sitten henkistä tai fyysistä, ja miten sitä puhutaan että se on tämä Turmiolan Tommi, niin kuin suomalainen mies nähdään aina semmoisena, joka ajaa sitten sen perheensä hankkeen, mutta poliisitilastot ynnä muut puhuu kyllä ihan muuta. Palkkatasa-arvoharhoista siellä on joutunut jatkuvasti ottaa yhteen. Ja sitten niin kuin tosiaan näistä resurssieroista, joita niin kuin tasa-arvotoimijoilla on. No, tosiaan tähän laitamme, että enemmistö näistä on oikeastaan torpannut tämän asian. Että siis aika yksin siellä on saanut jäädä välillä. Siellä oli esimerkiksi Juhana Vartiainen, nykyinen Helsingin pormestari, niin oli aiemmin siellä. Häneltä muistaakseni sai välillä tukea. Että tämmöistä vähän yksittäistä, että joo, että kyllä tuossa on ihan järkeä. Mutta sitten jos äänestetään, niin ainahan siellä jää häviöllä kyllä yleensä tuollaisissa jutuissa. Okei, no sitten tämä nyt tosiaan uusi TANE on asetettu. Ja siellä on tuossa on ne puolueet, keitä siellä on niinku porukkaa. Tosiaan KD ja Liike Nyt ja joku muu vissiin sieltä puuttuu. Mutta puheenjohtajana on toi Karolina Partanen kokoomuksesta ja varapuheenjohtajana Pia Sundell RKP:stä. Siinä sitten koko lista. Tarja Heinilä tuossa on ensimmäisenä pääsihteeri. Mainittuna nykyään siis ainakin aiemmin hän on ollut siellä niin kuin naisjärjestön keskusliiton edustajana pääsihteerinä. Nyt hän on näköjään kokoomuksen edustajana, mutta joo, se jotain itselle tuttuu nimi pitää. Itse on tuossa oman puolueen, nämä ihmiset ei ole itselle niin tuttu, että mä oon tässä vähän tarkoituksena ottaa vähän yhteyttä sitten heihin. Oli siellä tuo Jessica Vahtera, oli viime kaudella välillä kokouksessa, hän oli varaedustaja siellä viime kaudella. Joo. Sitten tuolla esimerkiksi jos nostaa Tuomas Kurttila toiminnan Suomessa, se oli on tullut aikanaan hänen kanssa keskusteltu näistä aika paljon näistä verovanhemmuusasioista silloin kun hän oli se oli tämmöinen joku liitto, mihin kuuluu siis kaikki vanhempainliittojen joku toiminnanjohtaja tai semmoinen hän oli. Mutta ihan mielenkiintoinen kokoonpano, että voitaisiin kuvitella. Siellä on ainakin äkkiseltä, kun miettii Fatin Diarra, aika räväkkä feministi nainen käsittääkseni. Jalkapallotaustainen Timo Furuholm tuolla vasemmistosta. Ja joo, että jäädään nyt odottaa minkälaista tykitystä sieltä alkaa tulee. Mutta tosiaan siis vielä korostan tätä, että siis tämä tasa-arvoisen neuvottelukanta on edelleenkin vaan, että se ei tee päätöksiä, se esittää ja loppaa ja niin poispäin. Mutta aika paljon kyllä kuunnellaan ja kyllä se tekee tämmöistä vaikutustyötä kaiken kaikkiaan paljon. Tässä ollaan loppupuolella jo tätä lyhykäistä esitystä, niin tässä on niin mun omat näkemykseni. Et sen verran monet vuodet tuolla ollut, niin mun mielestä toi TANE niinku, ja sen jaokset niin on niinku pitkälti ton feministisen sosiaali- ja terveysministeriön tasa-arvoyksikön jatke. Jokainen liian kuullut, tai jos ei ole kuullut, niin tiedätte, että tasa-arvoyksikössä oliko 17 tai 18 sitä luokkaa jäseniä, ja kaikki ovat naisia. Mutta joo, sehän on jo semmoinen vitsi, mikä tietenkin vitsiksi on torjuttu, että sinne ei ole löytynyt päteviä miehiä. Vaikka 10% hakijoista on ollut kyllä miehiä. Mutta joo. Ja tosiaan siis tähän nyt on perinteisesti tullut sinne, puolueet on nimittänyt tämmöisiä tavallaan tämmöisiä tasa-arvoedustajia omista poppoistaan. Ja siellä oli hyvin tiukkoja, niin kuin vaikka Eva Biaudet oli viime kaudella. Että tuli aika monet kerrat väännettyä kaikenlaisia keskusteluja hänen kanssaan. Ja sillä tavalla, että nyt siellä on sitten ehkä jotain uusia sitten tämmöisiä tämän näkökannan edustajia. Ja sitten sieltä tuntuu, että siellä on pyrkimys sitten saada näihin
näihin asiantuntijajärjestöiksi just näitä tämmöisiä niin kuin tuttuja ja turvallisia, mitkä niin kuin tiedetään, että he ovat enemmän tai vähemmän feminismin kallalla. Siis mä itse suhtaudun nyt silleen feminismiin, että se ei edusta kaikkien tasa-arvoa, vaan mä puhun mieluummin tasa-arvosta silloin, kun puhutaan oikeasti niin kuin sellaista reilusta tasa-arvokäsityksestä, joka haluaa pojille, tytöille, äideille, isille, naisille, miehille, että näkee kaikkien niin kuin niitä epäkohtia tai haluaa vahvistaa ja näin poispäin. Silloin puhun tasa-arvosta ja mun mielestä niin kuin, mulla on siihen pitkä kokemus, että feminismi ei ole, silloin ei puhuta siitä. Ja sen takana mun seison ihan niin kuin loppuun asti. Sanotaan näin, enkä tiedä, että en ole ainoa, että suurin osa suomalaista ja iso osa myös asiantuntijoista on sitä mieltä. Tosiaan näitä seminaareja, kun järjestetään eri aiheista, niin niissä on kanssa sama juttu. Pyydetään asiantuntijoiksi ja puhujiksi semmoisia, mitkä niinku tavallaan puhuu sitä tilattua näkemystä. Korkeintaan otetaan ehkä sitten joskus joku pikkuinen, että sanotaan suhteessa 1-4 puhuu niinku yhtä vastaan, niin saadaan se silloin niinku näyttämään, että ehkä yksi on vähän väärässä sitten tässä. Joo, näitä julkaisuja on sitten kaikenlaisia, mihin siellä on milloin siellä on jotain sukupuolisanakirjaa ja milloin on sitten jotain gradua- tai tohtoriväitöstä, tehdään niistä sitten kirjoja, joita sitten eri tapahtumissa jaetaan sitten ja ilmaiseksi tietenkin. Joo. Tosiaan eduskuntapuolueitahan nämä siellä talon sisällä loppaa kokoukset on tosiaan siellä pikkuparlamentissa ja sitten tiedän, että nämä sihteerit tai niinku, siellä on ehkä puheenjohtaja ja sitten TANen näiden sihteerien kanssa, niin ne säännöllisesti käy esimerkiksi Yleisradiota tapaamassa, että saadaan riittävä määrä oikeasisältöistä poliittista tai tämmöistä agendaa sinne niinku tietyistä aihepiireistä ja niin. Mutta tosiaan kaiken kaikkiaan niin mun oma mielipide tästä tasa-arvoisen neuvottelukunnasta on, että se on niinku aidolle tasa-arvolle haitallista toimintaa ja ei huomioi molempia sukupuolia yhtäläisesti ja erilaisia niinku eri sukupuolia niinku miesten, naisten tai poikien, tyttöjen niin tämmöisiä niin eri niin ongelmakohtia ollenkaan tasavertaisesti. Että sanotaan, että jostain naisten asioista, niin jos on hyvinkin marginaalista ryhmää tai pientä ryhmää, niin sitten tehdään niin tosi isoja. Siellä laitetaan tosi paljon paukkuja rahoitusta niiden asioiden korjaamiseksi, mutta sitten taas jos on joku selkeä iso yhteiskunnan asia, mikä koskee vaikka poikien heikko lukutaito, niin eipä siihen nyt hirveästi niin paukkuja ladata valitettavasti. Ja olen ihan suoraan ilmoittanut, olen jopa laittanut nykyiselle valtiovarainministeriölle jo ennen kuin tämä TANE tässä nykyinen TANE perustettiin, esittänyt suoraan, että tämmöiset niin lopetettaisiin. Ei täällä ole niin mun mielestä mitään niin siis todellista tarvetta. Meillä on niin hirveä määrä kansalaisjärjestöjä, meillä on hirveä määrä, siis meillä on hallitusohjelmat ja meillä on asiantuntijat ja vaikka mitä, niin miksi meidän pitää olla niin loppausjärjestö talon sisällä, niin joka taas loppaa tietyllä tavalla. Mutta ehkä tässä esityksessä tuli osittain nyt sitä esiin, miksi se tulee olla, että pidetään tavallaan saavutetut etuasemat, vaikkapa nyt naisjärjestöjen rahoitus, mikä on siis niin kuin kymmeniä satoja kertoja verrattuna miesjärjestöjen rahoitukseen. Miesjärjestöjen rahoitus käytännössä puhutaan ehkä muutamasta 10 tai riippuu vähän miten laskee, mutta siis se on joka tapauksessa korkeintaan ehkä jotakin prosentteja siitä. Ja tosiaan poliittiset naisjärjestöt saa sen tietyn prosenttimäärän sitten tästä suoraan ja taas vaikkapa poliittiset miesjärjestöt eivät saa yhtään mitään. Tämä pohjaa sille 100 vuotta sitten olleelle tilalle ilmeisesti, mitä sitten vieläkin käytetään perusteena. Joo.
tämmöinen lyhykäinen esitys, lyhyesti virsi kaunis, mutta onko jotain kysyttävää? Oletko nähnyt koskaan sellaista, että minkä takia nuo jaoksen nimet on, mitä ne on? Että, minkä takia on tämä valta, ja sanonko vielä sen nyt uudestaan? Sukupuoli ja valta. Valta, aivan toisinpäin puheessa. Sukupuoli ja valta. Niin, miten se on musta aika erikoinen nimenä. Mun mielestä siihen selvästikin liittyy joku tarkoitus. Ja se viittaa vähän samaan kuin tämä Euroopan tasa-arvoinstituutti EIGE näillä tasa-arvomittareillansa, niin nehän on rakennettu sillä lailla, että saadaan poimittua sopivia elämän alueita mittaamaan sopivasti tasa-arvoa. Eli sillä lailla, että saadaan aina naiset näyttämään siltä, että kärsijöitä. Tuossakin tämä valtahan on varmaankin sen takia, se on mukana myös EIGEllä. Eli siinä ilmeisestikin, olenko väärässä, haetaan tämmöisiä aihealueita siihen jaokseen, millä saadaan tämä samainen vaikutus ja näkymään. Eli se, että valtaa käyttää patriarkaatti, paskat miehet ja ongelma on siinä ja sitten siellä patvotaan sitä, että kuinka tämä valta on sukupuolittunut. Niin onko tämä siellä sun mielestä taustalla? No, tuosta täytyy sanoa suoraan, kun en ole koskaan siellä ollut. Mä oon osittain samaa kanssa miettinyt, että mikä se on, mutta vähän samanlaisia ajatuksia. Mä oon kääntynyt kyllä itsekin, että tuon tyylistä se nyt vähän tuntuu olevan, että jos nyt siellä katsoo vähän niitä sisältöjä. Että, kyllä. Jonkinlainen hyvä historiakatsaus, jos jotain alkaa kiinnostaa, niin varmaan on se Tane, aiheet ja vaiheet niminen julkaisu. Mä en tiedä, vaikka se löytyisi ihan PDF-versiona, mutta olikohan se just tämä niin 50-vuotispäivä, jolloin semmoinen julkaistu? Joo, kyllä siellä tane.fi-sivulta kyllä todennäköisesti löytyy toikin. Niin, jos niitä aiheita käy läpi, niin kyllä niistäkin voi vetää sen johtopäätöksen, että Tane-ajattelun mukainen tasa-arvo on pelkkää naisten asioiden elämästä. Ei siellä paljon löydy mun sorttisia otsikoita. Niin, no ikävä kyllä. Mikä on, osaako sanoa, mikä on budjetti? Vuosibudjetti, paljonko Tane saa tähän toimintaan vuodessa rahaa? Oliko jossain vaiheessa, mä muistan, että puhuttiin 200 000, loppujen lopuksi aika pieni summa, mutta sitten taas valtava summa olisi vaikkapa 10% siitä olisi valtava summa jollekin järjestölle, vaikkapa tälle järjestölle tai näin poispäin. Kyllähän sillä nyt siis sillä tavalla, joka vuosihan siellä lähetetään 2 STM:n työntekijää ja 2 vai 3 jäsentä New Yorkin YK naisasiakokoukseen. Eli ne saa siitä ilmaisen New Yorkin matkan sillä tavalla, että itse en ole koskaan, minua ei ole koskaan ehdotettu sinne, enkä tiedä olisiko lähtenyt, mutta paljonko vastaavaa miesten tapahtumaa lähetetään? Ei ole siis niitä, minäkin olen joskus näitä ihan hyvä kysymys, siis mäkin olen siellä joko jaoksessa tai sitten tuolla päätanessa tavallaan, niin joskus niin kuin esittänyt, että pitäisi olla, että se on eri tahoilta saanut, että vaikka Englannissa on joku iso miesasiakonferenssi, että voisiko tonne Tane lähettää edustajan tai pari, niin hiljasta on ollut. Ei ole kannatusta syntynyt. Sä puhuit tuossa aidosta tasa-arvosta ja sä niin kuin sanoit, että molemmat sukupuolet, miehet ja naiset, tytöt ja pojat. Entäs kaikki muut? Niin, no joo, kaikki muut. Se on hyvä kysymys. Varmaan kaikki muutkin. Mun mielestä kaikki tarvii niin tasa-arvoa. Se varmaan nyt tolleen noin niin oli tommoinen yleistys sinänsä, että keskimäärin suurin osa on varmaan tyttöjä, poikia tai miehiä ja naisia, mutta toki on sitten näitä muun sukupuolisiakin ja sillä tavalla, että jos heillä on jotain tasa-arvoa ongelmia, niin varmaan
niihinkin tulee katsoa. Kyllähän tuolla on edustus esimerkiksi Tanessa on ollut aika vahvasti tämä monimuotoiset perheet ry. Siellä on Anna Moori, joka on Setassa vahva toimija, niin kuin, että hän on semmoinen loppauksen mestari, että on kyllä niitä teemoja siellä on niin kuin pidetty esillä. Jopa niin kuin, siis siinäkin suhteessa ehkä vähän niin kuin, jopa niin paljon, että justiin sillä tavalla välillä on miettinyt, että no hetkinen, miten ne poikien asiat, miten ne miesten asiat, että täällä olisi niin kuin tämän kokoisia niiden asioita, niin ei sit vaan ne ei nouse. Niin kuin, että sit taas, mutta en mä itse halua semmoista niin kuin sinänsä vastakkainasettelua justiin niin kuin tehdäkään. Että jos on niin tasa-arvo-ongelma, niin ne pitää vaan katsoa sillä tavalla ja sitten niin kuin niille alkaa tekemään niin kuin, tutkien ne on kanssa aitoja ja muuta. Että tässä otan esimerkkinä sen, että kun tästä on yksi Suomen naisjärjestön monikymmenvuotisia niin kuin, teemoja on ollut tämä palkkatasa-arvo, että naisen euro on 83 senttiä. Ja sitten meillä on tutkijoita Suomessa, niin kuin, jotka on niin kuin osoittanut, että eihän tämä pidä niin ollenkaan paikkansa. Että se, on, niin kuin, se ei vaan tieteellistä tarkastelua kestä, niin kuin ei kestäkään. Tuolla oli muun muassa joskus, oliko tässä edellisessä vai sitä edellisessä miesjauksessa, oli 2 tilastokeskuksen tutkijaa ja sitten 1 riippumaton tutkija, jotka vetivät siellä esityksen tuosta aiheesta. Ja tulivat hämmästyttävän paljon samanlaisia analyysejä. Että se naisen euro oli itse asiassa joku 93-105 senttiä, että vähän riippuu miten se lasketaan ja mitä niin kuin lasketaan. Mutta se ei muuttanut mitään. Siitä edellä yhteiskunnassa puhutaan, että naisen euro on 83 senttiä. Jätetään vaan autuasti, unohdetaan ne tehdyt työtunnit ja tämmöisiä muita perusmuuttuja. Nyt vasta siellä lopussa vähän muuhunkin. Joo. Tuli mieleen, että yksi niin Juha on siis ollut siellä tasa-arvoisen neuvottelukunnan miesjaoston tänään jäsenen aikaisemminkin. Mulla on ollut mahdollista myös joskus olla siellä tasa-arvoisen neuvottelukunnan miesjaostossa. Ja niin silloin mä muistan, että se on varmaan pari hallituskautta sitten, niin kun tiedettiin, että on tulossa translain uudistus sillä hallituskaudella, niin translain uudistus, niin se niin kuin nostettiin miesjaostossa, että se on niin miesjaoston ykkösasia, niin kun ottaa kantaa tämän translain uudistukseen. Että niin kyllä se sillä tavalla on niin isosti huomioitu ainakin siellä tasa-arvoinen neuvottelukunnan sisällä. Ja mä ajattelen, että kun koko tasa-arvolakikin on muuttunut sillä tavalla, että siellä on nämä niin seksuaalisen ilmaisun ja moninaisuuden niin sisällöt on tullut osaksi sitä lakia, ettei pelkästään sitä niin nainen-mies-jaottelu, niin kyllähän se on, mä ajattelen, että ihan niin leijonan osaan siitä huomiosta. Joo, ei vaan sillä, kun se oli tuonne eritellyt, että molemmat sukupuolet, niin se vaan pisti silmään, niin sillä on iso kysyä. Joo. Onko sitten tietoa sitten, tai mitään sisäpiirin vihjettä, että minkälaisia jaostoja tässä tulee jatkossa olemaan, että tulee olemaan nämä samat? Mä uskoisin, että on kyllä nämä samat, että ei se... Nehän on ollut monta kautta ja kokoonpanosta en tiedä sanoa. Mä just tässä, niin että mulla on ollut tässä... Mä oon yhtä näitä jäsentä tai oikeastaan kahtakin tavoitellut tuossa, mutta kun ihmiset on niin kiireisiä tässä ja itsekin on kiireinen, niin sitten meni vähän ristiin, että täytyy tässä vähän tehdä taustatyötä ja kysellä vähän, että kyllä mä itse toivoisin ja soisin, että sinne niinku saataisiin ihan tämmöisiä niinku tämmöisiä miesten tasa-arvokaltaisia toimijoitakin niinku ja näkemyksiä mukaan niinku nykyistä enemmän, kun että niille siellä olisi tilausta kyllä, että ja sitten myös kaikkia tämmöisiä yhteistyökuvioita sun muuta, että pitäisi saada. Sitten tietenkin onhan se miesjärjestöjen keskusliitto, mä uskoisin, että se tulee olemaan, koska siellä on naisjärjestöjen keskusliittokin, mutta sitten siellä on niin naisjärjestöt on kuitenkin tavallaan ollut enemmän edustusta ja sen henkisiltä järjestöiltä. Mutta en osaa, Tanehan se sitten itse kun ne kokoontuu, niin ne päättää ne jaostot ja sitten esittää niihin, tai tosiaan niin kuin jaokset sitten
hakevat niihin jäsenet sitten. Kun sanoit, että ne pöytäkirjat on vihdoin saatu julkisiksi. Joo. Mä en tiedä, että oletko pannut merkille sitä, että minkälaisia ne pöytäkirjat, jos on semmoisia päätöspöytäkirjoja. Joo, valitettavasti semmoisia. Niukkoja. Niin mun mielestä mielenkiintoistahan on saanut jotenkin se, että miten niin kun jutut valikoituu ja jotenkin minkälaista keskustelua käydään, minkälaiset jutut ehkä torpataan siellä. Ne ei etene vaikka. Joo, ei siis toi oli se niinku, että se totta kai mä olisin halunnut, että sinne tulee ihan kunnon pöytäkirjat, niin kuin nyt vaikkapa eduskunnan täysistunnosta tai jostain muista, missä pystyy sanasta sanaa lukemaan, mitä kukin on sanonut. Ei se oli niinku, että suurin piirtein, että mä sain niinku ne ylipäätään läpi, että tuossa muodossa, missä oli ihan jo ihme. Mä olen itse miettinyt aikaisemmin sitä, että kun TANE, niin sehän on järjestänyt vuosien saatossa monenlaisia tämmöisiä tapahtumia. Ne on sitten videot taltioitu, striimattukin jotkut. Ja mä aina silloin tällöin otin sen esille, että voisiko ne saada niin kuin nähtäväksi. Ja sitten siellä oli käsitystä, että no eikös ne ole siellä sivuilla nähtävissä ne, mitä aikanaan on puhuttu. Siellä on ihan hyviä sisältöjä ja mielenkiintoisella tavalla niin otettu asioihin kantaa. Ja sanotaan, että vaikka tutkimuksellisesta näkökulmasta kiinnostuisi niin arvioimaan TANEja näiden järjestettävien tilaisuuksien kautta ja minkälaisia puheenvuoroja siellä on pidetty, niin nyt nuo sisällöt on niin kadonneet jonnekin. Mä en ole kyllä nähnyt oikeastaan ollenkaan. Että no, siellä tehtiin nyt jotain uudistuksia näissä nettisivuilla ja muilla, ja sitten siellä lähti kaikenlaista. Tosin lähti jo ennen sitä vanhoissakin sivuissa oli, niin kuin mä sain pari kertaa palautettua sinne. Esimerkiksi oli hyvä tilaisuus aikanaan Hotelli Arturissa TANE järjestämä tämmöinen eron jälkeen, niin kuin, mikä 2 vanhempaa, tai joku semmoinen teema kuitenkin, että lapsella säilyisi 2 vanhempaa. Ja sitten siellä oli hyvä semmoinen tilastotieteen tohtori Pekka Pere puhumassa tästä tavallaan tilastoanalyysiä siitä, kuinka Suomessa aina kuulee väitteen, että kyllähän ne isät ihan yhtä lailla pärjäävät siellä huoltajuusoikeudenkäynnissä sitten siellä kutakuinkin yhtä hyvin kuin äidit, että ei siellä mitenkään äitejä suosita. Ja sitten kun hän siinä esityksessä tilastotieteen tohtorina lähti sitä analysoimaan sitten niitä tutkimusfaktoja ja myös sitä, miten media oli niistä uutisoinut, se oli aika mielenkiintoista, kun sanottiin, että kolmasosa, vaikkapa että kolmasosa isistä tuolla voittaa ja sitten se olikin 26%, niin se on kyllä lähempänä 1/4. Tämmöinen niin kuin yksi muistikuva siis. Että tämmöinenkin esitys sieltä, niin kuin se oli varsinkin yksi semmoinen esitys, mikä sieltä aina tahtoi hävitä jostain syystä, vaan tuli jo vähän semmoista vainoharrasta. Kuitenkin juuri se esitys, koska se oli niin kuin ihan semmoinen niin kuin hyvin tiukkaa ja analyyttistä tekstiä tämmöisen niin kuin perusväittämää kohden, että kyllä isät pärjäävät ihan yhtä hyvin oikeudenkäynnissä, huoltajuusoikeudenkäynnissä. Ja se ampui sen ihan täysin alas siinä niin kuin tutkimusaineiston perusteella, niin se lähti 2-3 kertaa sieltä lähti ja joudun aina pyytämään, että jos jotain oli tapahtunut, en tiedä mitä. Joo. Mutta ne on mielestäni aika surullisia esimerkkejä, jos tuo valtiolähtöinen toimija niin tavallaan siellä niin kuin tämmöistä tapahtuu, niin ehkä sitten se kertoo jostain muustakin sitten. Joo, se on hyvä, että ne pöytäkirjan välissä on edes jossain muodossa sinne kulki, mutta tosiaan tuollaisen ehkä lisää sitä avoimuutta. Kuitenkin verorahoilla toimintaa pyöritetään, se on aika vahva argumentti. Hallinnon pitäisi olla kuitenkin kansalaisilla pitäisi olla oikeus tietää, että mitä näillä rahoilla saadaan aikaan ja mitä tehdään. Sitä pystytään sitten arvioimaan ja antamaan ääni vaaleissa, niin sen pitäisi olla avointa. Kyllä läpinäkyvää. Se päätös, että jotain vaikka sellainen päätöksiä tehtäisiin, mutta kuitenkin tämmöinen rahoitusmuotoinen loppuusorganisaatio. Toi on ihan kyllä täysin validi. Olen ihan samaa mieltä ja aion sitä itse tässä nyt taustaledystä ja kannustan siihen kyllä kaikkia muitakin, koska se on just näin, että mitä siitä tulisi niin kuin hirveä haloo, jos yhtäkkiä eduskunnan pöytäkirjoja ei löytyisikään tai ne olisi joku sihteeri sitten
omasta päästään katsonut, no kirjoitetaan nyt vaikka noin tonne ja sitten näin. Että no nyt ei viitti laittaa sinne, mutta laittaa toitosta. Joo. Mutta sellaista se. Sanoin, että siellä oli ollut vastustusta, että ei saisi nostaa esille miesten ja poikien kokemaa väkivaltaa. Luulisin, että sitä mitä se keskustelu on konkreettisesti ollut siihen liittyen. Se varmaan välillä se liittyy näihin, kun aika paljon tämä Istanbulin sopimus ja ne asiat on niin ollut esillä siellä ja Suomessa ylipäätään, että pitää niin turvakoteja lisätä ja pitää ratifioida sitä ja tätä ja tota kohtaa siihen liittyen ja niitä erilaisia toimenpiteitä. Ja sitten kun mä oon ehkä kyseenalaistanut vaikkapa näistä turvakotiasioissa sit sen, että koska niiden niin tämä viestintä ja markkinointi lähtee hyvin paljon siitä, että Ensi- ja turvakotien liitto, mikä näitä aika paljon pyörittää, no mä en muista miten se rahoitus menee niihin nykyään, sitäkin kai jotenkin muutettiin vähän enemmän valtio ja vakautettu tavallaan, mutta siis niitä on näin se rahoituspuoli, mutta siis se, että se viestintä ja markkinointi ja sitä, että suunnataan naisille, että naiset ovat uhreja ja sitten turvakotiin ja hoidetaan sitten hommat. Ja mikä ikävintä sitten on se, että monesti sinne ottaa se lapsi sitten kainalossa vielä ja sen jälkeen sitten se toinen osapuoli niin voi sanoa niin kuin hyvin pitkälti pahimmassa tapauksessa jopa ikuisesti näkemiin sille lapselle. Mutta siis yhtä kaikkea, että semmoinen 2-3% turvakotien asiakkaista on miehiä, mutta väkivaltaa kokeneista, niin kuin parisuhteessa väkivaltaa vakavasti kokeneista, niin on aika 50-50. Niin on tässä silloin niin kuin hirveä epäsuhta, että miksi tämä niin menee niin kuin näin. Ja tämmöisiä juttuja mä muun muassa on tuonut ja sitten niin kuin esittänyt, niin kyllä siellä on, niin kuin, en tiedä, että onko joku mielessä ajatellut minua naisvihaajaksi tai jos muusta tämä ei tietenkään ole. Mutta niin kuin, että siis, tämä vaan pitää faktoja tuoda esiin, niin se on aika karmivaa tavallaan, että sitten niin kuin, miten vaikeaa se on niin kuin, niitä juttuja saada läpi. Mikä sun mielestä on se syy tilanne on tämmöinen? Anteeksi? Mikä sun mielestä on se syy siihen tilanne on tämmöinen? Siis tämä väkivalta, tämmöinen jakauma. Niin, tai just tällainen, että ne turvapojat on vaan naisten etupäässä. Siinä varmaan osittain on pitkä semmoinen perinnekin ja muuta, se on joskus syntynyt. Mä en tiedä tarkkaan, siis pitäisi tuntea se koko sen organisaation ja kaikki se historia, mutta kyllähän niitä nyt on varmaan niin kuin nämä, siis tavallaan, että ketkä niitä on niin kuin lopannut ja mistä syistä. Ja sitten, että miten niin kuin, taas, niin kuin, että kun miehillä ei oikeastaan niin kuin, ole tämmöisiä juurikaan ollut mitään siis etujärjestöjä tai tämmöisiä niin kuin, asioita ajavia järjestöjä, niin kuin, ne on hyvin marginaalisia. Resurssit on pieniä, niin tavallaan kun naisjärjestöt ja muut saavat rahoitusta, heillä on työntekijöitä niin kuin kymmenittäin, jos kaikki laskee yhteensä. Ja ne niin kuin pystyvät puhumaan, loppaamaan ja niin kuin näin poispäin sitä ajatustaan. Ja niin. Siis, ja jossain määrin se on varmaan siis semmoista, jopa semmoista myyttiä, että ei noista niin kuin väkivaltatilastoista ja tämmöiset on niin kuin, ei niitä niin kuin kunnolla huudella tuolla. Se elää enemmänkin just vaikka tämmöinen Eppu Normaalin biisi, että Turmiola Tommi taas heräs henkiin ja näin poispäin. Ja sitten ajetaan se perhe sinne lumeen. Kuin että kysyttäisiin poliisilta tilastoja tai kysyttäisiin poliisilta ja muita tämmöisiltä väkivaltatoimijoita laajemmin, että miten he uudistaisivat turvakodeilla myös tämmöiset laatukriteerit olemassa. Mä tiedän, mä aikana olen heidän johdon kanssa keskustellut niistä ja yrittänyt itse niin myös vaikuttaa siihen, että paitsi tämä viestintä ja markkinointi tulisi niin kuin enemmän tämän reaalimaailman kanssa yhteen, niin myös näitä kriteereitä tarkistettaisiin siinä mielessä, että koska valitettavasti turvakoti on hyvä, tosiaan niin kuin tuossa aiemmin viittasin, niin hyvä menettelytapa, jos haluaa vaikkapa eroyhteydessä siis ottaa lapsen ja vieraannuttaa toista vanhemmasta, niin sillä menettelytavalla se onnistuu kyllä hyvin tehokkaasti, että se
eikä siellä kyseenalaisteta, heille asiakas on aina ja asiakas on oikeassa ja ei sitä kyseenalaisteta sillä tavalla, että mikä siellä on taustana ja missä siellä, eikä poliisia ajateta heti sinne mukaan. Siellä jopa sanottiin suoraan, että annetaan vähän niin kuin pölyn laskeutua. Mun mielestä se on kummallista, että jos niin kuin toista tehdään niin kuin jotain vaikka vaan väkivaltaista ja syytettä, niin silloin heti pitäisi olla poliisi saman tien. Ja sitten tämä lapsen asema pitäisi miettiä, että ei tehdä niin kuin lapsen suhteen mitään niin kuin hätiköityjä ratkaisuja ennen kuin selvii, mikä on totuus asiassa. Mutta sekin asiat on niin sana vastaan. Niin on. Mutta se sana yleensä toimii sen puolesta, joka menee sinne turvakotiin sen lapsen kanssa. Niin väitetyn uhrin puolella, mutta joskus mä tiedän, itse olen kuullut tämmöisiä ihan todistettuja tapauksia, että väitetty tekijä niin onkin ollut Saksassa työmatkalla silloin, kun se on väitetty, että kotona on tehty väkivaltaa. Niin mutta ei sekään ei ole auttanut sitten enää. Niin ne on aika karuja tapauksia sitten. Oikeusturva tavallaan, siis tämä oikeusturvapuoli on niinku siis se asia, mikä ei niinku toimi tällä hetkellä tarpeeksi. Mä ymmärrän sen, että hätää kärsivät on aidosti niinku väkivaltaa kokevat uhrit. Totta kai he tarvitsevat kaiken avun ja muuta. Sitten ei kysymys. Kiva kyllä vastasit yksi mainioksi, kun kysyit sitä, että onko siellä sitten joku, miten sitä on perusteltu jotain tämmöistä tietynlaisten painotusten priorisointia liittyen tähän lähisuhdeväkivaltaan. Ja juossa viittasit siihen Istanbulin sopimukseen ja näin, niin todellakin tuolla THL, Terveyden hyvinvointilaitoksella, ja siellä on aikanaan tämmöinen Martta Oktober-niminen tyyppi, hän on juristikoulutukselta, ja hän on hyvin nämä lakinäkökulmat huomioitu hahmotettuna, ja Istanbulin sopimus, sehän on lakiluonteista, tämä on kirjaimellisesti lakia itse asiassa. Niin, hän on joskus sanonut, että meidän pitää niitä asioita priorisoida sillä tavalla, millä tavalla Istanbulin sopimus näkee tämän väkivaltaan puuttumisen. Ja eikö sillä huomaan, että naisiin ja lapsiin kohdistuva väkivalta? Niin, se on ensisijasta. Ei sillä, niin. Sitä mainitaan niin. Ja kun sitten mietitään, että mitä tutkitaan, mihin rahoitusta ohjataan, niin ne pitää sen linjausten mukaisesti ohjata. Tämä oli ainakin niin hänen, tai näin hän tulkitsi sitä lakia, että hän on sen myös huomioida. Ja sitten nämä tämmöiset muut Istanbulin sopimuskin on kansainvälinen sopimus. Ja varmasti muualla maailmassa asioita on aika vähemmän kuin Suomessa ylipäätään, niin mikä sulla on mielipide muunlaisiin tämmöisiin kansainvälisiin sopimuksiin ja sitten YK:n? Siis mihin? Siis tämmöisiin kansainvälisiin niin just tasa-arvosopimuksiin tai just esimerkiksi puhuit siitä YK:n naisasiakokouksesta. Joo, siis mä en tiedä sieltä, mitä siellä kokouksen agendoilla on ollut, ei sattumoisin ollut siellä, mutta että onko ne niinku turhia vai pitäisikö niitä niinku vaan parantaa vai eikö niin esimerkiksi Suomen pitäisi olla mukana tässä sopimuksessa? No varmasti ainakin parantaa pitäisi. Että kyllä heti herää kysymys, että miksi siellä jätetään niinku vaikkapa miehet sitten mainitsematta. Kyllähän tässä ainakin meidän yhdistyksessä on ollut aika selkeä se kanta, että Istanbulin sopimuksen suhteen nimenomaan, että minkä takia se on rajattu vaan naisten pienempillä lasten kokeman väkivallan vastaiseksi. Että eikö se toimisi yhtä hyvin, jos se olisi kaikkien ihmisten kokeman väkivallan vastainen sopimus. Siinä sitä kautta, kun se ei ole tämmöinen viime mainittu, niin se ohjaa normeja aika lailla siihen suuntaan, että mennään kyllä monin paikoin yli semmoisesta tasa-arvoisesta suhtautumisesta. Ja jos mennään ihan ääriinsä katsomaan nimenomaan tätä puhuttua sopimusta, niin siellähän on esimerkiksi tämmöisiä naisten voimaannuttamistavoitteita, joilla nämä sitten oikeastaan sen väkivallan kokemuksen kanssa mitään tekemistä. Että sillä sopimuksella niin on feministinen, feministinen ote asioiden ratkaisemiseen ja siinä mielessä niin se ei varmaankaan ole turha, mutta siis se on toispuoleinen ja sitä pitäisi korjata. Joo, kyllä mä ymmärrän. Se on, toi on niinku vähän yhdessä sun toisessa asiassa, ei pelkästään Istanbulin sopimus, vaan monessa asiassa toimisi
samanlainen korjaus, että just, että kyllähän tasa-arvolaissakin muistaakseni siellä sen niin kuin jossain ensimmäisessä pykälässä sielläkin on niin kuin naiset mainittu erikseen. Niin erikoista niin siis sillä tavalla, puhutaan niin kuin tasa-arvosta ja niin kuin, että hetkinen, että kolikolla olisi vain yksi puoli. Niin. Tuo YK-juttu, niin mä olen ainakin itse miettinyt jotenkin sen suuntaisesti, että tuntuu, että vaikka Suomessa se on niin kuin aika vinoutunut nämä tasa-arvojutut, niin mitä enemmän mennään EU tai YK, niin sitten se on niin kuin vielä vinoutuneempaa. Että se YK on tasa-arvojärjestö, niin sehän on UN Women, ei ole mitään muuta tasa-arvojärjestöä YK:lla. Ja se voi tietysti siinä, se on pikkusen sen puolesta puhuvaa, siinä voisi olla se, mä en tiedä kuinka viesti tulee maailmalta Suomeen, mutta varmaankin on joitain maita tuolla kehittyvässä maailmassa, missä naisten asema on oikeasti aika huono. Mutta niin kuin mä sanoin, niin en tiedä kuinka huono se sitten on se miesten asema. Kyllähän meilläkin Suomessa puhutaan historiasta niin, että 100 vuotta sitten naisilla ei ollut mitään, ei ollut mitään oikeuksia. Mutta kun puhutaan siitä 100 vuotta vanhasta tilanteesta, niin samalla unohdetaan, että ei siellä myöskään ollut velvollisuutta lähteä sotimaan. Että ei sodissa naiset sotinut. Kun nämä miesten haasteet puuttuu näissä analyyseissä kokonaan, ja mulla on vähän sellainen tutina, mitä tätä nyt on kohta 10 vuotta tätä tasa-arvoskeneen seurannut, niin mä epäilen, että tuolta joistain Afrikan maista tai Intiasta tulevat viestit on vähän samalla lailla värittyneitä. Että sieltä valikoidaan sellaiset asiat, mitkä sopii meidän tai siis suomalaisen virallisen tasa-arvoagendan agendalle, että sikäli niin ymmärrän tätä sitä kautta jossain määrin. Niin joo, näin kun sanotaan, että jotkut kansainväliset sopimukset varmaan justiin niinku tämmöinen ehkä mututuntuma itse, mutta just tämmöinen, että siellä vähän heijastelee sitten jotain, että ei niitä voi ihan suoraan niin kuin Suomeen. Että joku, sanotaan, että vaikka kunniaväkivalta, niin se on Suomessa se on aika uusi ilmiö. Se on tietenkin maahanmuuton kautta tullut Suomeen kunniaväkivaltakin yhdeksi väkivaltamuodoksi, mutta ei sitä nyt ollut vielä ehkä muutaman 10 vuotta sitten oikeastaan ollut. Niin tavallaan sillä tavalla ajateltu. Ne on. Mutta yhtä kaikki kyllä niin kuin korjata pitäisi, että siellä olisi niin kuin huomioitu muutakin kuin naiset ja tytöt, että yhtä lailla huomioitaisiin muut sitten. Kyllä. Hirveä määrä siis sillä tavalla, että tuo on niin iso paketti, että tuosta jos mä lähtisin niin kaikki avaa ja tuolla niin käymään ja varmaan unohtanut hirveästi kaikkia herkullisia isoja ja pieniä yksityiskohtia tuolta Taipaleen varrelta, mutta kyllä se välillä hyvinkin raflaavia siis juttuja tuli esiin, että ei voinut ihmetellä tätä ihmettä, että tätä ei saa niin kuin millään läpi jotain niin kuin itsestäänselvää asiaa, että jos me lähdettäisiin blankkopohjalta, että ei olisi niin kuin historiaa ja nyt lähdettäisiin ajaa niin kuin jotain luomaan tasa-arvolakia ja käytäntöitä ja muuta, niin veikkaan, että siitä tulisi paljon parempi ja oikeasti enemmän myös pojat ja miehet huomioon ottavaa. Mutta nyt kun se nojaa kaikkeen tämmöiseen ihme vanhaan historiasta, aina vaan katsotaan tosiaan, niin kuin Pasi viittasi sieltä kautta, kun 100 vuotta sitten saatiin ja tälleen oli siellä ja sitten nyt kun ei enää sitä kohta voida hakea, niin nyt aletaan, mutta siellä 1000 tai 5000 kilometrin päässä niin naiset kokevat näin ja nyt nostetaan se täällä Suomessa sitten ja alustalle se asia, että hetkinen, mutta niin meillä on Suomessakin ihan näistä omasta takaa näitä poikien ja miesten tasa-arvo-ongelmia ratkottavana. Ja sitten kun ei meillä ole mitään mittareita, siis meidän tasa-arvoon liittyvä lainsäädäntö, vaikka tämä laki sinällään, mutta tämä naisten poliittisen toiminnan tuki. Koska nyt ensi vuoden poliittisessa hallitusesityksessä eduskunnalle sanotaan, että naisille on annettava, tai siis naisten poliittiseen toimintaan, sitä on tuettava 5% puoluetuesta, joka tarkoittaa noin 1,8 miljoonaa euroa. Niin meillä ei ole mitään sellaista jarrua. Täällä on ollut vuosikausia tämä sama, se prosentti jopa joskus isompi.
mutta mitään mittaria ei ole sille, että koska ollaan tultu siihen tilanteeseen, että ei sitä enää kuulu käyttää. Ja mehän ollaan siinä jo. Viime hallituksessa oli naisia enemmän ministereinä kuin miehiä. Tässä hallituksessa on naisia enemmän kuin miehiä. Hyvinvointialueet, jotka tuli niille valtuustoissa, on naisenemmistö. Eduskunnassa on yli 40% naisia ja kuntavaltuutetuissa on sama juttu, eli 40% sen takia mittarina, että se tulee nyt tähän uuteen naiskiintiöön noihin pörssiyhtiöiden hallituksiin. Meillähän on siis tasa-arvo, joko se on saavutettu tai sitten on jo mennyt toiseen sukupuoleen tämä painottuminen. Niin miksei meillä ole näissä normeissa ja laissa niin mitään sellaista mittaria, että milloin sitten tämä homma pannaan puheeksi. Että kyllä tässä on sellainen vaikutelma tullut itselle tämän seurauksen aikana, että ei ole tarkoitus päästä tasa-arvoon, vaan on tarkoitus vaihtaa tätä tuhansia vuosia hallinnutta patriarkkaat ja sitten on tarkoitus tehdä matriarkkaat seuraavaksi 1000 vuodeksi varmaankin. Että minusta ei ole tunne semmoinen, että täällä haettaisiin tasa-arvoa. Niin kuin sinäkin olet tuonut tässä esityksessä ansiokkaasti esille. Mitä te olette vaikka vielä Huoneen ehkä nuori päivä, mitä te olette mieltä tuosta niin tasa-arvosta? Onko tässä kokeeko miehet ja pojat, onko siinä tasa-arvo-ongelmia ja mitä te tekisitte asioille? Onko mitään? Tasa-arvo-ongelmat on tosi yleinen puheenaihe ja ne koskee ihan kaikkia ihmisryhmiä, ikäryhmiä, sukupuolia, uskontoja, ihan kaikkea. Ja kyllä mä itse sanoisin, että mä oon feministi, mutta on sellainen asia kuin intersektionaalinen feminismi, joka pyrkii, että sillä ei ihmistä, että se koskee ihan kaikkia. Kaikki ihmisen etnisyys, uskonto, ihonväri, tausta, sukupuoli, ottaa kaiken huomioon. Ja se on mun mielestä ne tärkeä asia, mikä sieltä historiasta kannattaa kuitenkin muistaa, jos sen muuten haluaa jättää sinne kauas. Ja kyllä mä oon ihan samaa mieltä, että esimerkiksi niihin kohdistuva väkivalta, siitä puhutaan aivan liian vähän. Ja se on tosi tärkeä aihe, siitä pitäisi puhua paljon enemmän. Varsinkin lähisuhdeväkivaltaa. Useinhan se just on siinä, että mies hakkaa vaimonsa, mutta ei se aina mene niin. Ja kyllä toi, että mitä sä sanoit siitä, että jos mennään lastenkotiin ja ottaa turvakotiin ja ottaa lapsen mukaan, niin sitten siinä suhteessa se toinen, jos nyt olisi tämmöinen heteronormatiivinen tilanne, että nainen menisi lapsensa kanssa sinne turvakotiin ja sitten mies olisi tehnyt väkivaltaa kotona, että se ei näkisi sitä lasta enää sen jälkeen, niin kyllä se on tehnyt väkivaltaisen teon, eikä se siinä tilanteessa niin ei se välttämättä kyllä mä näen sen tilanteen, että se ei välttämättä ole sen lapselle turvallista, vaikka ei se sitä tekisi uudestaan, mutta kyllä mä näen sen, miksi se oikeus siinä vaiheessa voi päättää niin päin. Mutta se, että jos sinne mennään turhan takia, niin ei se tietenkään sitä reilua. Ja kyllä mä oon sitä mieltä, että siis huoltajuusasioissa, niin siinä on tasa-arvo-ongelma, että miehet poikkeaa liian harvoin, jos tulee yksinhuoltajuuskeissi. Ja se on tosi harmi, koska se isä voi välillä olla tosi paljon parempi vaihtoehto. Se äiti, vaikka sillä äidillä onkin, vaikka se on se lapsi synnyttänyt, ei se tee siitä yhtään sen tärkeämpää vanhempaa, on se isä ihan yhtä tärkeä vanhempi. Ja sen takia just yhteishuoltajuus olisi tosi tärkeä asia. Ja sen mä näen, niin mä oon siitä samaa mieltä. Ei tasa-arvo-ongelmat koske vaan naisia. Enkä mä osaa se on tosi surullista, jos feminismistä tulee sellainen kuva, että se koskee vain naisia ja naisten asiaa. Mutta saanko mä jatkaa? Että se on tasa-arvoa ajava asia ja siihen siis varmasti siitä puhutaan paljon ja puhutaan naisten asioista, koska ne on vielä sellaisia, missä on tosi isojakin ongelmia, mutta sieltä välillä unohtuu niin, että vaikka niilläkin on ongelmia. Mutta siinä taas, että kumpi painaa vaakakupissa enemmän, että onko ongelmat vaikka murhatilastot tai tämmöiset asiat, että näkyykö se siellä, että toisen hengestä on kyse. Ja toinen asia voi olla just, että hallituksessa on enemmän naisia. Joo, ja sitten voi olla yksi asia, että sodassa kun on enemmän miehiä. Se on tasa-arvo on aika nykypäivän valikoimaa, että mitkä on tasa-arvo-ongelmia. Se on pitkälti tähän. Ja toisaalta se liittyy tuohon, mitä sanoit, että olet feministi. Niin sillehän se on vähän hankala sana, kun ei sillä oikein sellaista suoraa merkkiä. Jos me katsotaan, minkälaisia määritelmiä sille löytyy, niin ei ole yksi eikä kaksi.
niin kuin ihan tietokirjoissa. Niin se on vähän ongelma siinä määrittelemisessä. Ja sitten mikä siinä mun mielestä on yksi isoin ongelma on se, että jos puhutaan, niin kuin, että se olisi synonyymi tasa-arvolle, niin mä muistan äidinkielen opettajan opetukset kouluajalta, josta on tosi pitkä aika, mutta muistan silti, että otsikon pitäisi kuvata sisältöä. Ja jos feminismi kuvaa tasa-arvoa, niin se on sillä lailla ongelmallista, että se sana johdetaan naista tarkoittavasta sanasta. Ja sen takia sitä ei mun mielestä voi käyttää tasa-arvosanan synonyyminä, tai feminismi ei ole niin tasa-arvoa, vaan se on naisasia. Tai se on niin naisten ongelmien ratkaisuun tarkoitettu ismi. Että niin tasa-arvolle löytyy, siis tasa-arvo on Suomeen tietysti, mutta jos siitä halutaan sitten jotain tämmöistä sivistyssanaa hakea, niin sitten siihen löytyy kyllä sana joka on ihan suora käännös siitä tasa-arvosta tai yhdenvertaisuudesta. Niin siinä mielessä minusta feminismin sanan käyttö silloin, kun puhutaan tasa-arvosta, niin se on sitä kautta ongelmallista. Se on vähän sama kuin, että jos Suomessa puhutaan luettelonomaisesti miehistä ja naisista, niin katsokaapa, kaikki viranomaiset puhuu naiset ja miehet, vaikka alkuselvistyksessä on toisinpäin. Joo, mäkin voisin kommentoida sen verran, että tuossa niinku sanoit, että ehkä ei välttämättä just niinku painottanut sitä, mutta sanoit kuitenkin näin, että on olemassa niinku paljon niinku naisiin kohdistuvia isoja tasa-arvo-ongelmia ja sitten jonkun verran miehiäkin kyllä on. Mä näkisin sen jopa nykyään toistepäin, että miehillä on isommat tasa-arvo-ongelmat kuin naisilla. Kun katsoo, missä niin kuin yhteiskunnassa mennään. Lähdetään sieltä niin kuin päiväkotimaailmasta, koulumaailmasta, sieltä yliopistomaailmaan, korkeakoulumaailmaan asti mennään, vaikka puhutaan tästä asiasta, niin kyllähän niin kuin tytöillä ja naisilla pyyhkii niin 10-0 verrattuna poikiin ja miehiin. Et siis ne toteuttavat tuolla siis kaikki nämä yliopisto, korkeakoulu, niin kuin siis se jako alkaa olla niin kuin ihan jo huimaa. Siis, et sillä tavalla, että kyllä siellä saa poikia ja miehiä hakea entistä enemmän. Itse kun kävin aikanaan muistan peruskoulussa, se oli opettajia oli niin kuin aika 50-50. Nykyään, sit kun oma lapsi kävi kouluun, mä aloin ihmettele koko ajan, että hetkinen, onko tuolla miestä? On siellä yksi mies, opettaja suurin piirtein. Ja kaikkea tämmöistä, niin siis näitä vaikutuksia sitten tosiaan työelämässä, siellä alkaa olla naisjohtoja ihan jatkuvasti joka paikassa jo. Ja miehet tekevät sitä suorittavaa työtä entistä enemmän. No toki sitten on tämmöisiä myös naisvaltaisia aloja, missä siis on tietenkin naishengenmistö, sairaanhoitajat ja päiväkodin työntekijät ja näin poispäin. Sitten kuitenkin tämmöiset hyväpalkkaiset alat, niin kyllä naisten määrä on siellä, se on ihan valtava kasvu ollut. Terveyspuoli, miten paljon paremmin heillä elinikä, 6 vuotta muistaakseni suurin piirtein enemmän. Saman verran tietenkin tienaavat sitten sen ajan myös enemmän sitä eläkettä, 12 kertaa 6 kuukautta ja niin kuin näin poispäin. Et kyllä se mun mielestä, ja sitten se tietenkin Jaakko nyt toi ihan jo armeija, että me tuetaan ukrainalaisia naisia, lapsia, mutta ei me tueta ukrainalaisia miehiä ja isiä. Niitä tukee sitten ehkä jotkut lähettämällä sinne lisää sitä tykiruokaa. Ja se on aika karu ero, että mitä sukupuolen takia tarvitsee tehdä tai ei tarvitse tehdä. Menetät henkessä ja sä menet sinne tai itket ja menet. Sitten jotenkin tämä järkkyy sillä tavalla, että sit paljon kuulee sitä puhetta, mutta naisilla on isot tasa-arvo-ongelmat, on miehikin jotain, kun mun mielestä se on nykyään tosi ehdottomasti alkaa olla toistepäin. Ne naisten tasa-arvo-ongelmat alkaa olla pitkälti korjattuja. Okei, feministit sanoo, että ei ole, että kyllä nyt on valtava määrä, mutta sitten kun alkaa jotenkin, listataan niitä ja listatkaa tene ja me listataan omat ja sitten tarkastellaan, kestääkö se tieteellistä analyysiä, vaikka tämä palkkatasa-arvo-juttu, niin kyllä nyt aika pieniksi kyllä jää miesten poikien rinnalla nykyään. Mut joo, tää on mun näkökulma.
Niin se on vähän tuo keskustelu mennyt sellaiseksi, että tutkitaan niitä hyviä asioita, että missä hyvissä asioissa ollaan vähemmistössä tai enemmistössä, mutta jos puhutaan oikeasti aidosta tasa-arvosta, niin siellähän pitäisi katsoa myös tätä huono-osaisuutta ja pudokkuutta yhteiskunnassa. Ja se jää kokonaan siinä keskustelussa pois, että sellainen tieteellinen faktahan on olemassa, että nämä miehet ei ole niin homogeeninen ryhmä kuin naiset. Naiset on keskimääräisempiä, ne on keskenään niin kuin samankaltaisia. Ja miehissä on se ongelma, että niitä on siellä huipuissa paljon, mutta niitä on enemmän. Eli niitä on niin kuin se kaussinkäyrä niin kuin laajempi, mutta niitä on siellä pudokkassakin paljon. Eli puliukot on yleensä, niin kuin nimikin sanoo, on miehiä. Siinä missä joku yritysjohtaja. Että niin se toinen ääripää niin kuin hyvin usein näistä keskusteluissa käymättä, mikä näkyy tässäkin. Mutta yritysjohtajien taas tullut hyvin paljon naisia. Joo, ja nykyään. Mikä näkyy siinäkin, että on tullut nämä kiintiöt, tai tulee nyt pörssiyhtiöiden kiintiöt, listayhtiöiden kiintiöt, mutta ei tämmöisiä kiintiöitä tule puliukkoon esimerkiksi. Mä tiedän, kun meillä voisi tullakaan, mutta siis niistä ei myöskään puhuta, ja se on mun mielestä ongelma. Että niin jos meillä on paljon johtajina miehiä, niin meillä on myös suolla paljon miehiä kaatopaikoilla, missä siltojen alla veneillä. No ne ei nouse koskaan tasa-arvo-ongelmaksi, ja se on semmoinen ongelma, että kuinka se sitten, onko ihmismieli semmoinen, että se hakee enemmän tämmöistä vertailua sinne menestyjiin, eikä halukaan tietää muista, mutta ongelma on kuitenkin se, että miehet on molemmissa päissä. Niitä sitten keskellä ne on vähän niin kuin päässyt, niitä on vähän vähemmän siellä. Ne jakaantuu niin kuin laajemmalle siinä tuolla vaakakselilla. Ja itse asiassa on kaikissa ominaisuuksissa. Se on ihan tieteen kuvailija, se on se tarvittu. No mä oon valitettavasti Vantaalta valtuutettu ja siellä on niin kuin meillä toi kaikkein huonoin poikien toi lukutaito homma. Vantaalaiset pojat on kaikkein huonompia lukemaan esimerkiksi lukutaito. No ihan, se on ihan katastrofi tilanne. Ja se on vaan syventynyt. Ja se syventyy koko ajan. Tosiaan vaan taas johtaa jotain kärkeä, mutta kyllä tämä muissakin kunnissa sitten valitettavasti tämä ilmiö lisääntyy. Ja sillähän on niin kauaskantoiset jutut, että jos ei tuommoista perustaitoa, kun lukeminen osaa, niin se on ihan sama kuin sanoisit Uippa tuosta nyt, että mitä siellä mitään Tampereen olikaan tai vaikka tuolla Maulimalla sitä päästä päähän, jos ei ole uimataitoa, niin se on aika heikkoa sitten suorittaa. Koska siinä menee niin moni muu asia sen mukana, että menee sosiaaliset taidot ja menee menestys ja pärjääminen ja sitten syntyy kaiken maailman syrjäytymistä niin kuin valtava määrä. On sitä tytöilläkin, mutta ei läheskään niin paljon. Se on aika sellainen poikaleimallinen ongelma. Minkälaisessa oppilaitoksessa olette? Tai mitä te saa kuunnella? Oletteko te työelämässä tai? Ei, me ollaan opiskelijoita. Me opiskellaan siis toivottavasti. Okei. No ilman tuo niin hyvää argumentointia. On ollut hyvä kuunnella. Mulla oli itse asiassa tuohon sun, että miehiä oli syrjäytyneen tuolla kadulla. Ja se on iso ongelma, mutta sekin ongelma on lähtöisin jostakin. Ja sä oot puhunut patriarkaatista. Ja siellä on semmosia miehelle asetettuja rooleja ja semmoinen muoto, mitä miehen pitäisi olla. Mikä on just sen historian puolesta, mikä on tosi väärä ja sen takia mä itse niin just, että patriarkaattia on huono asia, koska se asettaa miehelle semmoisen mallin, mikä sen pitäisi olla. Ei saa näyttää tunteita, joka on yksi iso syy. Mielenterveysongelmat ei ole, että niitä pitää häpeillä heitä, mikä on yksi iso syy siihen, miksi miesten itsemurhaluvut on niin paljon korkeammat kuin naisilla. Koska sitä ei nähdä normalisoituna yhteiskunnassa ja se on taas sen historian luoma tuotos. Ja se on niin kuin se, että sitä historiaa ei tavallaan pitäisi unohtaa ja rakentaa uudestaan, vaan sieltä historiasta pitäisi löytää ne epäkohdat ja ne, mitkä on ajanut tämän tilanteen tähän tänä päivänä. Eikä pelkästään vaan niin kuin unohtaa sitä, mitä se on tapahtunut ja miten se on muovannut. Esimerkiksi niin kuin nykyyhteiskunnan miesten kuva ja sellainen, mikä miehen pitäisi olla. Se on varmaan osittain ihan samaa mieltä, mutta se on kummallista sitten taas, että mikä instanssi nykyään Suomessa tai mitä toimenpiteitä on tehty sille, että
tämä patriarkaatti saataisiin niin oikeasti niin kumoon, jos on se oikea termi siitä puhua, että meillä niin kuin, ei ole ensimmäistäkään toimenpidettä yhdelläkään feministisellä toimijalla tai yhdelläkään valtion toimijalla, jolla saataisiin niin kuin tätä patriarkaattia kumoon. Eli meillä on edelleen järjestelmä, missä miehet pannaan esimerkiksi armeijaan. Mutta se ei nouse meillä tasa-arvo-ongelma. Se on vaiettu niin asia. Siitä ei saa kukaan edes puhua. Niin, tai sitten se sanotaan, että se on tasa-arvo-asia. Ei ole ainutta kertaa nostanut miesten asevelvollisuutta esimerkiksi tasa-arvo-ongelmassa. Joo, kyllä siitä keskustelua sieltä on kuultukin ja sitten on kuultu jotain raporttia ties monennen kuin kerran laadittu joku raportti siitä aiheesta. Ja aina se johtaa samaa sitten, no ehkä joskus sitten. Ei ole. Kotruhan on siitä pitänyt sillä aihetta, mutta ei nouse eikä siitä kirjoita lehdet, toimittajat, eikä nämä elimet, ei ole mitään. Siitä ei ole ensimmäistäkään semmoista niin kuin todellista aloitetta tehty, mutta sitten on puolueita, niin kuin vihreät sanoo, että he on ollut aina sitä mieltä, että kaikkien pitäisi koskea kaikkia sukupuolia yhdenvertaisesti. Mutta viime hallituksessa oli tämä mainittu puolue, eikä ne tehnyt siitä mitään aloitetta, eikä se ollut hallitusohjelmassa, eikä siitä ole tehnyt kukaan muukaan puolue, jotka on sen suuntaista puhunut, niin ei ole aloitteita. Niin kun se patriarkaatti sillä lailla tuntuu musta vähän niin kuin satuolennolta, että sitä sanotaan, että se on olemassa, mutta kukaan minkään valtakunnan tasa-arvotoimija ei ole koskaan niin kuin nostanut sitä pöydälle ja kertonut, että minkä näköinen se on, minkä ikäinen se on, mitä se on tehnyt ja kuinka se saadaan hengittää. Se on musta tässä kummallista, että ei tule näitä oikeita, mitä niin virallisesti kun puhutaan tasa-arvotoimijoita, niin ei niitä ole tullut sen suhteen yhtä ainutta aloitetta. Ei ensimmäistä. Ja sen lisäksi ne niin himmentää vielä sen, jos joku yrittää. Mä tarrasin taas tohon niin siihen, kun sanoit tuossa, että tämä on tämmöinen historiallinen tämmöinen miehen rooli ja muuta, ettei se näyttää tunteet. No, voisi jossain määrin pitää paikka sanoa, sitten toisaalta kyllä vähän on eri mieltä. Että esimerkiksi mäkin olen 60-luvun lopulla syntynyt, niin kyllä silloin 70-luvun puolivälissä siitä, kun koulukäynti alkoi, mutta muistan vieläkin, että kyllä sitä kiiltokuvia tuli keräiltyä ja mitä kaiken maailman tyttöjuttuja. Eikä niitä kukaan silloin ei ollut mitään tämmöisiä nykyajan höstötystä feministä tai tämmöisiä roolijutuista puhuttu mitään. Sitä harrastettiin ja keräiltiin vaikka kiiltokuvia, ei kukaan tullut sanomaan, että olet se joku tyttö tai pojat tuommoista. Sitä tehtiin mitä tehtiin ja mikä kiinnosti. Sitten ei tehty niin kuin mun mielestä semmoista ongelmaa. Niin kuin jotenkin nykyään siitä väännetään jotain ihan kummallisia ongelmia, että jotenkin, että jos sä leikit nukeralla, niin et sä voi leikkiä nukeralla, jos sä oot poika. Miten niin? En mä tiedä, itse omassa piirissä on eri-ikäisiä lapsia, niin hän leikki ihan kuka milloinkin niin kuin tyttö tai poika, niin tyttöjen tai poikien levuja tai leikkejä ja semmosia. Mä en niin kuin tunnista niin kuin semmoista tietynlaista hössötystä, että siitä, niin kuin se johtuu jostain siitä tommosesta. Okei, jos joku vakuuttavasti sen niin kuin näyttää sellainen tieteellisen tutkimuksen, mutta ainakin tommoinen niin kuin oma empiirinen kokemusmaailma kyllä on niin kuin tommoista pikemminkin. Ja sitten taas niin kuin, ehkä jopa niin päin, että nykyään ei saa suurin piirtein sanoa, että saa niin kuin kannustaa semmoiseen niin kuin tietynlaiseen miehisyyteen. Se on jo niin kuin pahasta sitten, että en nyt osaa sanoa mitään esimerkkiä, mutta siis sillä, että niin kuin tietyllä tavalla mun mielestä sellainen niin kuin semmoista neityyttä niin kuin pojissa ihaillaan, että oiko se on nyt tommoinen, niin kuin siis sillä tavalla siitä tehdään, nostaa jalustalle nyt tämmöinen niin kuin neitimäinen poika tuossa siis sillä tavalla, että tarkoittaa sitä, etteikö voisi, mutta siis tarkoitan, että semmoinen niin kuin feminiinisiä puolia niin kuin oikein niin kuin runsaasti esiin tuova, niin sit se on vähän sama kuin, että jos on niin kuin nostetaan jalustalle isä, joka työntää lastenrattaita. Mun mielestä se on naurettavaa, miksi sitä nostetaan. Mun mielestä sitä on tehty aina ajan kaiken. Nyt tykkää siitäkin on vaan tehty semmoinen numero ja sitten se nostaa jalustalle ja sitten tehdään juttu. Että toimittajat saa tehdä juttuja. Pahimmillaan näin, mä tiedän. Se on vähän niin kuin tämmöistä, niin kuin rakennetaan tämmöisiä olkiukkoja ja sitten tehdään juttua niistä ja luodaan teorioita. Ja kukaan ei koskaan kysynyt, että onko tässä mikään nyt oikeasti muuttunut. Onko tuo teoria nyt niin kuin
totuuspohjaa. Ainahan onhan pojatkin saanut itkeä ja kyllä raavas mies itkee, jos ei sitä itkua pysty pidättämään, jos se niin tarpeeksi kova henkinen tuska tai jotain, tai fyysinen tuska. Niin, että meillä voi olla erilaisia tapoja ilmaista tunteita. No sekin on. Sitä ei aina tarvita hyväksyä ja tunnistaa. No tosi. Samanlaisia. Niin, että pitäisi. Mutta ei oikein sitten kuitenkaan katsotaan, jos niitä sitä on. Ja sitten taas esimerkiksi tämä miesliikkeessä on kyllä saanut aika monta kertaa kuulla siitä, että mitä ne miehet siellä ruikuttaa. Jos just on näistä tasa-arvo-ongelmista puhutaan, että se heti lähtee tällaiseksi. Ja usein just niistä feministipiireistä tulee tätä viestiä. Opettakaa se ruikuttaminen. Mutta ette koe sellaista, että teillä olisi ikinä ollut sellainen muotti, että mitä pitäisi olla mies. Että teillä ei ole ikinä tuntunut semmoista painetta yhteiskunnalta tai ympäristöltä, että millainen on mies. Ei, jos ei tätä ruikutusjuttua oteta. Niin se armeijaan siis silloin tuntuu aika paljon. Mä oon ihan siis samaa mieltä siitä arkeilta, että kutsunnat pitäisi olla kaikille tai sitten niille vaan, jotka haluaa sinne mennä. Joo, meillä on aika hyvin noin naapurilainen, jos Norja ja Ruotsi, niin se malli niissä. Sieltä malli olisi läheltä otetaan. On ihan samaa mieltä. Kyllä. Toi on muuten mielenkiintoista, kun toitte esiin, että toimittajat sopistelitte, niin sehän on varmaan, että toimittajakunta on sillä tavalla merkittävällä tavalla näyttämässä asioita tietynlaisina ja nostamassa niitä tietyillä painotuksilla esiin. Ja ainakin varmaan miesten tasa-arvojen näkökulmasta, miten ollaan oltu havaitsevinamme tässä, niin siellä on aika semmoisia toistuvia painotuksia, jotka sitten tavallaan tulee aika kriittisesti nähdyiksi niin kuin siitä näkökulmasta, kun miesten tasa-arvojen näkökulma on se, että toivottaisiin, että myös miesten ja poikien semmoista niin mies- ja poikanäkökulmaisesti tuossa asioita myös ne voisi tulla nähdyksi. Jotenkin sanon ainakin itsellä mielessä, että joskus voisi ihan joku tämmöisen seminaarin ehkä järjestää sillä niin tulokulmalla, että ottaisi esimerkkejä esille siitä, että millä tavalla vinon oloisesti asioita tarjoillaan ihmisille. Ehkä te olette järjestämässä tämmöistä. Odotetaan kovasti. Onko minkälainen sukupuolijakauma teillä vuosikurssilla tai mihin sitä tässä verrataan? Mulla on niinku kansanopistossa sukupuolijakauma. On siellä siis selkä sukupuolijakauma ja kyllä sitä itsekin olla ihmiseltä, että miksi näin on, mutta se oli ihan siis hakijat oli näin. Joo. Sinne ei ainoa, ketkä ei niinku tullut hakijoista, kun sai niinku muut paikat. Niin. Niin siellä on 3 miestä ja sitten onko meitä 8 naista. Joo. Mutta se oli se, että sinne ei hakenut enempää miehiä, niin heitä ei Toimittajakuntahan on naisiskin, mun käsittääkseni se on naisvaltainen ala, sama kuin luoma. Nämä on myös sellaisia aloja, mistä ei nosteta ongelmaksi silloin, kun puhutaan hittiä. Se on rahakas ala. Tuomarit ei ole. No joo, mä en tiedä, oliko se lääkäreissäkin, miten se lääkäreissä on? Taitaa olla lääkäritkin, niin. Se vetti lääkärit, tuomarit, opettajat. Aika paljon tämmöisiä sosteralalla kanssa. Mut siis, niin. Ja ne on semmoisia aika paljon lapsiin vaikuttavia sitten. Mitä olisi jotain hyvää huomioon? Ei, se hyvä, että on kaikki joku. Joo. Se on vähän harmi, että siis tuli tosi mielenkiinnolla, mutta sitten ehkä vähän harmi, että suurin tästä keskustelusta on painottunut ehkä enemmän siihen, että niin vertailuun naisista ja miehistä ja että mitä naisilla on hyvin ja mitä miehillä ei ole, että niistä olisi hedelmällisempää suoraan vaan puhua toimista, jotka suoraan edistäisi miesten tasa-arvoa, koska siis yhtä lailla komppaan hänen ajatuksinaan, että kaikkien pitäisi olla genit samalla viivalla ehdottomasti ja miehetkin tosi paljon tasa-arvoa ja tietenkään se ei ole oikein ja sinne tulee armeijalaisella, niin täysin samaa mieltä, mutta sitten eikö se ole paljon hedelmällisempää keskustella sillä, että mitä me voidaan tehdä, että asiat muuttuu mukaan muutata sitten toista sukupuolta alaspäin. Siis me puhutaan niin, että toiset pitäisi painaa alaspäin. Tai siis
enemmän tässä on puhuttu silleen, että naisilla on tätä ja tätä hyvin ja naisilla on näin. Mutta sitten, että no okei, mitä me meidän sitten tehdään. Koska tietenkin meidän pitää edistää kaikkien tasa-arvoa. Eikö se sitten just parempi, että me puhutte semmoista, että miten me voidaan näitä miesten tasa-arvoasioita edistää? Kyllä. Tuota palautetta tulee aika paljonkin ja toisaalta niin sit, jos miettii sitä se on vähän, meillä joskus sitten, kun me saadaan tätä palautetta, niin antaa se joku tietty lehtijuttu vaikka tai joku nosto, mitä me tehdään, niin semmoiselle ihmiselle, joka antaa tämän palautteen, että miten tämä sitten ilmoitettaisiin. Mä en oikein osaa sitä. Että jos puhutaan niin tasa-arvosta, niin sehän on kyllä onnistunut niin kuin joitain toimijoilta Suomessa, että ne on onnistuneesti tuonut tasa-arvoon tämmöisen ajatuksen, että sitä voidaan edistää vain toisen sukupuolen tai jonkun ryhmän osalta. Ja mä oon niin itse vähän sitä mieltä, että se ei ole mahdollista, vaan jos me puhutaan oikeasti sanasta tasa-arvo, niin se vaatii ne kaksi, minkä välille sitä ollaan rakentamassa. Ja niin me ollaan pitkälti sellainen rekyylijärjestö, että kun Suomessa on niin pitkään edistetty tasa-arvoa tästä yhden ryhmän osalta ainoastaan, niin kyllä mä myönnän, että meillä on tätä että me lähdetään niin kuin sit tuomaan vähän tämmöistä pentäs sitten ajattelu siihen mukaan, mutta toisaalta niin en mä oikein tehdä sitä vaihtoehtoakaan, että miten meidän pitäisi tuoda jotain esimerkiksi tätä maanpuolustusasiaa tai armeija-asiaa esille ilman niin kuin vertailua niihin, joilla sitä velvollisuutta ei ole. Että jos ei ollenkaan puhuta siitä niin kuin vertailemalla sitä nyt sitten vaikka naisiin, jos mä ymmärrän oikein mitä tarkoitat, niin miten me sitten puhuttaisiin siitä, että me halutaan me halutaan asevelvollisuus pois kokonaan. Kun sanotaan niin sitten me syytetään joskus pasifistiksi tai vastaavaksi, ja se ei ole kuitenkaan se, mitä me ollaan olemassa, vaan me halutaan, että kaikki ihmiset on tasa-arvoisia. Ja sen takia mun mielestä jonkunlainen vastakkainasettelu, niin se nähdään sanana usein negatiivisena, mutta... Mikä se pitäisikö vastakkainasettelu voi olla vertailua? Vertailua esimerkiksi eli-ikäistä tai mutta sitten se, mikä se on se, ei se ole se, että naisten eli-ikää, niin on odottaa lasketaan, vaan se on se, että mistä Niin, että tähän ala on ehkä vähän vaikea tuoda sillä lailla esille, että siitä ei tulisi semmoista ihmiselle, joka niinku ajattelee sieltä toiselta puolelta vaikka asioita, niin etteikö se ala näyttää vähän semmoiselta, niinku, että me haluttaisiin painaa toisia. Niin kyllähän niitä sitten mun mielestä niinku esityksiä, toi on mun tärkeä pointti, ja naiset tietenkin mikä tahansa asian suhteen, mihin haluaa kehitystä, niin pitää yrittää pohtia niinku keinoja, millä niitä kohti päästäisiin. Ja kyllä mun käsittääkseni tämä miesten tasa-arvo ry on pohtinut niitä ja Aneskin ollaan pohdittu tossakin. Mä oon nyt laittanut sinisellä joitakin juttuja, mitkä koskee sitten niin tavallaan miehiä, mitä siellä on huomioitu, mutta kuitenkin niin se, että vaikkapa nyt miesten eli-ikä, niin miksi miehet kuolevat niin kuin nuorempana kuin naiset. Just toi, että jos naiset kuolee 23-vuotiaana yritetään hilata se miestenkin keski-ikä sinne 83. Varsinkin jos siihen löytyy jotain syitä, että on se sitten vaikka turhat eturauhas syöpään kuolemiset, että jos niitä jollain seulonnalla tai vastaavilla voitaisiin niin kuin naisten syöpiä seulotaan, niin miesten syöpiä saataisiin aikaisemmin kiinni. Ja sitten esitetään, että hei, tämmöinen ohjelma pitäisi nyt Suomeen luoda. Mutta sitten tässäkin niin vaan, että jos joskus yllättäen sitten huomaa, että ei se nyt etenekään, ei siihen löydy rahoitusta tai tarpeeksi tahtotilaa tai edistäjää sen niin kuin asian taakse. Ja sitten toisella kädellä selitellään, no ne miehet nyt on niin, ne elää silleen epäterveellisesti, syö ja juo ja muuta, sen takia ne kuolee aikaisemmin. Joo, ja sitten pitäisi nostaa tuollaisista ihan faktuaalisista jutuista, niin osataan löytää se sama. Jos me nyt ollaan sitten puheissamme kovasti niin vastakkainasettelevia, niin mitä sitten on esimerkiksi tämä mainittu naisten poliittisen toiminnan tuki puoluetuesta 5%, joka kuvasti 2 miljoonaa naisjärjestöille, poliittisille naisjärjestöille, niin mun mielestä jos joku on vastakkainasettelua, niin se tuki, eikö niin? Siis että toiselle sukupuolelle annetaan
Niin ei se, että sen tuo esiin. Kaikki sukupuolesta riippumatta toimii ihan samoissa, ne on ihan samanlaista toimintaa puolueiden paikallisjärjestöistä maan hallitukseen asti, niin ihan samanlaisissa valiokunnissa, lautakunnissa, paikoissa, ei mitään eroa. Mutta toinen sukupuoli saa tukea, niin eikö se ole vastakkainasettelua? Niin lähinnä tässä nyt hain siis sitä, että tietenkin pitäisi lähtökohtaisen keskustelun, mistä lähdetään, että jos naisilla vaikka tämä asia olisi parempi, että mitkä se miesten asemaksi on, että sitten saadaan se samat tasot. Tietenkin mä sen ymmärrän, mutta sitten jos se keskustelu on vaan sitä, että ei lähinnä puhuta niistä teoista, mitä voidaan tehdä asian eteen tai edistämiseksi, vaan sitä, että naisilla on paremmin. Ja sitten se keskustelu puhutaan vähän siihen, niin eihän se oikeastaan tuota mitään. Ja mä lisään vähän puhuttu tuosta elinion odotteesta, että miten se on. Pienen miehet kuolee aikaisemmin ja sitten se mainittiin just tämä, että miehet veittävät elämäntavat ja just esimerkiksi jo alkoholia enemmän. Niin mun mielestä se ratkaisu pelkästään siihen, että etsitään, että miksi miehet kuolee aikaisemmin, niin pitäisi etsiä ne syyt esimerkiksi sen taustalla, että miksi miehet käyttää alkoholia enemmän kuin naiset. Koska onhan siinä varmasti joku syy. Tuskin ne ihan niin välttämättä pilettääkseen ryyppää koko elämäänsä. Tai käyttää sitä alkoholia enemmän. Että mistä se tulee se, että miehillä on esimerkiksi enemmän päihteiden käyttöä. Analyysi on aina tärkeä. Joo, siis on se mikä tahansa siis. Varmaan siihen elinikään löytyy niinku iso määrä syitä. Jos mä olisin lääkäri, niin joku yleislääkäri, niin mä varmaan osaisin listata tästä 10 keskeistä niin tuosta noin vaan. Ja ehkä mekin porukalla osattaisiin täältä löytää. Mutta siis sillä totta kai, että sitten niinku, mutta tuodaan ne esiin ja katsotaan millä tavalla ne saadaan hoidettua. Näinhän se tietenkin on. Mutta siis se toihan lähtee sieltä. Ekas niinku, katsotaan niinku, mikä on ongelma ja tehdään analyysiä ja sitten haetaan ratkaisukeinot niinku asiaan. Ja kyllä mun mielestä sillä tavalla miesten tasa-arvo ry niinku toimii ja monet muutkin miestaustai lähtöiset toimijat. Sitten siellä liepeillä saattaa olla jotain semmoista porukkaa tai jossain nettikeskusteluissa, jotka tuo vähän tuommoista liikaa, niin kuin, että se ei ole semmoista ehkä rakentavaa se. Mutta kyllä me ainakin ollaan itse tässä pyritty käsittääkseni olemaan ihan niin kuin rakentavia lähtökohtaisesti ja niin kuin hyvin virallisia lausuntoja vaikka eri ministeriöille ja muuta. Joo, nettihän on täynnä. Niin, asiantuntijoita. Niin, joo, niin, kyllä. Esimerkiksi siihen, että mitkä käytetään alkoholia, mitä sanotte, että teetkö kokeilla esimerkiksi painetta siitä miehen mallista, niin mielestä sitä ei ole, niin sekään ei voisi olla esimerkiksi yksi syy sillä, että miksi miehet käyttäisi alkoholia enemmän, mikä sitten johtaisi siihen aikaisemmin puolella, niin se yhteiskunnan luoma paine miehelle olla tietynlainen mies. Mä en tiedä, silleen mulla tuohon alkoholipoliittiseen keskusteluun sellainen aika ruohonjuuritason näkemys, kun mä oon alkostöissä itse. Niin mä näen siellä tiskillä sitten aika paljon sitä kyllä niin kuin sillä tavalla, että on se semmoinen niin kuin, ehkä humalahakunen niin kuin, ne, jotka tulee 9 niin kuin, tyyliin, kun ovet avautuu ja osa pyrkii jo ennen kuin ne rittilat on ylhäällä, niin niillä on niin kova kiire saada. Kyllähän niistä suurin osa miehiä on, mutta kyllä niin kuin naisetkin on lisääntynyt ja se on niin kuin, silleen niin kuin, kans tällä empiirisellä tasolla ja ehkä jossain tutkimuksessa sitä tullut, että sekin lisääntyy, että se sanotaan se tasa-arvo tässä asiassa, niin sekin kyllä tässä muuttuu pikkuhiljaa, että eri syistä, että kyllä se niinku, ja eläkeläisissä se on ihan niinku se mun mielestä se, että siellä eläkeläismiehet ja eläkeläisnaiset niin samalla lailla kantaa niitä tonkkia kotiin ja sivistyneesti ranskalaiset tai juovat siellä sitten 3 litraa punaviiniä sitten jossain yllättävän lyhkässä ajassa. Että näin. Meidän pitää pikkuhiljaa alkaa sulkea tämä tilaisuus tässä, niin mun mielestä on ollut mahtava juttu.